On hyvin mielenkiintoinen tapaus, hyvin erikoinen. Sinä teet kuolemaa. Sinä kärsit myrkytyksestä. Mä haluaisin tehdä rikosilmoituksen murhasta. Kenet on murhattu? Mut. Ja kuka oli murhaaja? Vaimoni, ehkä. Tai autonkuljettaja. Tai japanilaiset. Tai kilpailevat sieniyrittäjät. Onks kukaan täällä käyttäytynyt oudosti viime aikoina? Sun lisäksi. Petri, tämä on varmasti sanomattakin selvää. Me ei puhuta tästä kenellekään. Tikkanen Haminan poliisin rikostutkintajaostosta. En tiennyt, että täällä on sellainen. No se osasto olen minä käytännössä katsoen. Mä johdan yritystä, mutta mut on sivutettu, ohitettu, jätetty osattomaksi. Teidän todella kannattaisi tulla asemalle juttelemaan. Selvitä, kuka mut murhasi ennen kuin mä kuolen.